se hommas ensistään sähköt Roppalan kylään isäni Otto Malinen. Ja sitten kyläläiset sanoi, että Otto, kun sinä olet saanut sähköt tänne, niin sinä laita mylly. Me ei käydä enää hevospelissä 50 kilometrin päässä myllyssä, vaan Otto teki työtä käskettyä laittomyllyn. Ja jauhatti ensimmäisen talven itse. Mutta sitten ne kyläläiset sanoi, että katot vuotaa, pitää saada päreitä, kun ei muuta pahvia eikä peltiä ollut siihen aikaan. Ja Otto, päreitä tarvitaan. Otto hommas päreet. Osti koneet ja teki päreet. Minä olen ottanut silloin apuna koulua ja pari viikkoa joka kevät ja syksy käymättä, kun syksyllä piti olla kyntävässä ja elonkorjuussa ja keväällä sitten tehtiin, silloin 45 keväällä, niin tehtiin päreitä tarvitsijoille ja siitä lähtien on ollut Kainalossa mullakin päreitä nippu. Kyläläiset vaatiot pitäisi saada lautoja. Kaikki nurkat on vähän rempallaan ja Otto laitapa saha. Otto laittoi sahan ja rupesi täyttämään toiveita ja saha sitten kävikin vuosia ja ne ympäri vuorokausia kahta löysiä ja työllisti paljon tänne. Ja minulle jäi myllärihomma ihan automaattisesti 45 keväällä, 46 keväällä, kun 13 tuli täyteen toukokuussa ja koulun loppu silloin. Niin silloin oli myllärin paikka valmiina. Ja 3 vuotta jauhatin. Sitten rakennettiin uusi mylly, isompi, ja se vaati 3 mylläriä sitten. Ja sitten minulle tuli uusi tehtävä lähteä metsään auttamaan metsäpuolta, hommaamaan sahalle puita. No isä ne kaupat teki, mutta minä toteutin loput. Teetin puut ja ajatin puut tielaitaan ja sahalle. Jo 16-vuotiaasta eteenpäin. Ja niin oli se työsarka tiivistä, että sahateollisuuskouluun ei koskaan joutanut. Sinne miel teki, se on ainut, mihin silloin kasvuiässäni niin oli haluja, mutta kaikki on pitänyt oppia käytännön kautta. Ja kyllä ne on meissä asiatkin jäänyt päänahkaan. Sillä on selvitty tähän asti. Ja tuossa yritettiin sitten ja yritys oli vauhissaan ja siihen isäni hankki sitten vielä karstauskoneet silloin heti 46-7 ja jotka pyörii yötä päivää 3 vuotta ei pysäytetty kuin jouluksi. Ja ihmiset sai sukkia ja lapasia ja villapaitoja kun karstattiin kaikki 3-4 pitäjän villat. Linja-autot toi pakettia ja linja-autot vei pakettia ja käsiteltiin vain tuossa Torppassa. Se oli elosaa aikaa. Ja sen takia minulla niin kuin kaikki vanhempi polvikin täällä niin on hyvin ollut tuttua. Nyt nämä nuorimmat, kun on ollut 50 vuotta pois täältä, niin ne on sitten vähemmän tuttuja. Mutta moni on kertonut pojille, jos kyllä ne päivää sanotussa. Nyt kerimäkeläiset yrittäjät on käynyt meille yrityskäynnillä Lahdessa useita kertoja. Ja mistä lie sitten heidän päähän pärkähtänyt, että kutsua yrityskummiksi tänne. Ja sitä virkaa on pitänyt tuossa jo kauan. Mutta pois on, ja minä sanoin jo kauan, 10 vuotta sitten, että jättäkää jo pois semmoinen titteli minulta yrityskummiasta. Nyt eläkeläinen. Enää, mutta joku aina mainitsi, jos meidän yritys. En. Minä olen asunut Helsingissä. Täältä meni Helsinkiin silloin 55 vuonna. Loppui tuo Toroppalan yritys. Tehtiin talonmiehen hommia ja käytiin autokouluopettajakurssit ja oltiin autokouluopettajana. Ja sitten alkoi yrittäminen sen jälkeen, joo. Jonka aloitin vuonna 58 Helsingissä. Tyhjästä. Tukiaista on meiltä jäänyt anomatta ja omatoimisuuteen pohjautuen tämä yritys on kasvanut ja omiin ajatuksiin, että tässä ei ole yhteiskunta ollut mukana tässä kehityksessä muuta kuin veron nauttijana. Verokirjat siirsin nyt 50 vuoden jälkeen 2009. Ja sitä ennen ne on ollut
tuolla maailmalla, Lahdessa ja Iidissä ja Liberissä ja tarpeen mukaan. Ja tietysti se lähtee yhtä tarpeellisesti tästä poiskin, jos startteli joku päivä. Ne on nyt vaan ollut kerimään.